Ässien kehitysvalmentaja Hannes Hyvösen työpäivä käynnistyy aikaisin aamulla videotyöllä. Mitä kaikkea muuta päivä pitää sisällään? Seurasimme Hyvösen työpäivää maanantaina 22. tammikuuta. No mä yleensä aina maanantai-aamuna aikaisin niin käyn edellisen viikon pelit läpi noitten niin kuin mun pelaajien kanssa, ketä mulla on siinä nuoret pelaajat. Eli tällä hetkellä on Hämeaho, Viitala, Virtanen ja Knihti. Eli käy heidän vaihdot läpi ja vähän kato, niin kuin, miten viisikkopeli sujuu, ja sitten kato myös niin kuin henkilökohtaiset suoritukset erilaisissa tilanteissa, että mitä on hyvää siellä ja mitä on parannettavaa. Ja sitten pyrin nostamaan semmoisia asioita paljon niin kuin esille, mistä ollaan puhuttu aikaisemmin, että mitä pitäisi parantaa, ja jos niitä rupeaa näkyyn peleissä, niin se on aina merkki siitä, että pelaaja on kuunnellut ja haluaa kehittyä. Eli se on aina mulle semmoinen, itselle semmoinen sulkahattu, että on saanut opetettua tiettyjä asioita. Että lähinnä niitä asioita, semmoisia peliin liittyviä ja omiin henkilökohtaisiin suorituksiin, ja niitä käydään siinä läpi. No kyllä se on muuttunut paljon siitä, varsinkin omasta ajasta, kun pelasi, että pelaajat haluaa nähdä niin kuin todella paljon omia vaihtoja nauhalta, ja tulee monesti oma-aloitteisestikin pyytämään, että katsotaanko videoita. Että kyllä se on nyt tullut niin kuin paljon enemmän läsnä tätä peliä, mutta kyllä se kuitenkin se sit loppujen lopuksi on se niin kuin valmentaja-pelaaja kanssakäyminen niin kuin face to face, niin on se niin kuin A ja O, milloin niin kuin pääsee keskustelemaan ja oppii tunteen pelaajan ja pystytään jäällä puhumaan ja käymään niitä asioita läpi, niin kyllä se niin kuin vielä tavallaan vie voito pelkästä videovalmentamista, mutta niissä molemmissa on ne hyödyt kuitenkin, että kyllä videolla sitten näkee niin kuin eri perspektiivistä ne omat suoritukset siellä jäällä, niin siinä pystyy tarkemmin sitten puuttumaan niin kuin pelillisiin asioihin ja joihin teknillisiin asioihin, mitä siellä pelaaja tekee, mutta on se paljon enemmän läsnä nykypäivänä kuin silloin omaa aikaa, kun itse pelasi. Mä oon hallimestarin poika, niin noita kohtaa arvostus on aika kova. Ja pitää aina pitää huolta, että pojilla on turvallinen ympäristö harjoitella. Aina pitää ottaa muutama veto. Komeesti lähtee. Joo. Mä oon tehnyt jostain 4-5-vuotiaasta asti, niin siitä saa hyvän fiiliksen, vaikka ei enää tarvitse pelata, mutta silti. Vedätkö vaan timereita? Joo. No niin, minä syötän. Mun täytyy antaa nyt vähän enemmän ohjeita, kun mua kuvataan, niin mä näytän hyvältä. Oho. Kato, että se kärki ei osu ekana jää. Et se osuu se koko lapa yhtä. Jes, mä pääsen tulittaa. Vanha tuttu paikka, hanska ylös. Katu! Mitä ajatuksia laituripaikasta? No, sanotaan, että ei hetken ole tullut pelattua siellä, mutta siellä on ihan haasteena tämän vastaan.
Tarkkeikkista kysy tota viime viikolla, tämä asia ei uskon, että pystyn pelaamaan. No ihan varmaan. Tähän sä pystyt vetää vaikka pakkina. Mut voidaan käydä iltapäivällä, jos haluat, niin jotain pieniä juttuja, niin saat vähän siitä apua. Joo, mielellään. No niin, hyvä. Just tolla. Heti kun tulee sauma, niin kaikki vaan peli. Kyllä. No niin, ja maaliin kohti sit vedot, hei. Oi, Raikka! Lestaranne, liian on. Nyt tulee. Älä hermosta. This job is to try to get the puck out by passing and skating. But if the forwards get the puck, they try to score. But if you guys get out fast, then I throw the new puck in the corner and then it's quick 3-2. No, siinä oli vähän uutta asiaa nyt niin kuin tuossa joukkueharjoituksessa, että pyrittiin kehittämään vähän sitä meidän painepelaamista ja sitten tuota hyökkäysalueen hyökkäyspelaamista. Että mun mielestä oli hyvä jää, siellä oli hyvä energiataso tänään niin kuin pojissa, niillä oli niin kuin hyvä fiilis. Ja vaikka tuli viime pelissä tiukka peli IFK:ta vastaan, niin kuitenkin siinä huomattiin, että meiltä 5-5 peli niin oli erittäin hyvä, että pojat oli siitä ottanut koppia ja se näkyy tänään kyllä harjoituksessa, että oli kiva nähdä tämmönen hyvä, energinen, positiivinen joukkue tuolla jäällä. Oliko ymmärretty? Jos pääsette nopeasti ulos, niin tulee uusi kiekko jonnekin. Joo, no niin. Okei. You went on the first time, yeah. Like they swing this way, yeah. Maybe don't go so close to the ball, okay. Be more like in this dot lane, like, okay. And if he can pass on the board, then you can still hit, yeah, the guy, you know, yeah. But don't open up the middle, yeah. So. Okay, ready? Go first. Yes. Nyt te olette molemmat täällä taidassa, että voisiko pysyä niin kuin enemmän täällä. Silloin kun sä saat sen tähän, niin sulla on tästä ihan hyvä sitten tuti ampua, että ei ihan mene niin kuin tonne. Kun tuolla tuli, niin sä olisit päässyt täältä junttaan. Vetoo jo! These things happen often when we change and we come back on the ice. Se on niin yksinkertaista, kun ampuu vaan. Joo. Mennään nyt kattoo ne videot. Joo, voidaan heti vaikka. Joo, mun pitää olla yhdeltä ja palverissa. Mennään nyt saman tien. Jos niinku joukkuepelaamista, jos niinku valmennustiimissä keskustellaan, niin olen mukana niinku niissä palavereissa, että jos katsotaan videoita ja puhutaan, että miten tämmöiset tietyt tilanteet pitäisi pelata, niin kyllä mä siellä ihan normaalisti osallistun. Keskustelee ja heitä välillä omia ideoita ja sitten niitä yhdessä pohditaan siellä. Mutta enemmän vähän siinä niinku taka-alalla, että enemmän on sitten niinku Jere ja Hööpi ja toi Tumpa siinä niinku itse pelissä, että siitä mä oon siinä vähän semmoinen apuri, mutta sitten taas näiden mun poikien kanssa niin sanotusti, niin niiden kanssa mä sitten enemmän sitä henkilökohtaista taitoa niin kuin saan tehdä. Mulla on aika vapaat kädet. Että sit ihan mä nyt, niin kuin nyt tänäänkin jäällä esimerkiksi, niin pyrin rakentamaan semmoisen harjoitteen, mikä niin kuin tapahtuu pelissä usein tommosia tilanteita, niin niitä hiottiin tossa. Mutta mennään siihen IFK-peliin vähän ajan päästä. Ja. Katsotaan ensin nää sporttipelistä nämä klipit, mitä mä oon poiminut. Vaan.
Eli just asioita, mistä ollaan puhuttu. Että aina pitäisi tehdä toi isku. Ei pääse ainakaan avulle. Ei, ja ei kiinnosta pelata, kun sitä vituttaa. Elikkä nyt jos me olisi tehty tässä riisto, sä olisit todennäköisesti päässyt koittaa maaleja. Kaikki lähti tosta, kun sä taklasit. Fetu on siinä mielessä niin kuin mukava tehdä töitä, että hän on erittäin motivoitunut ja kuuntelee aina tarkkaan ja haluaa kehittyä niin kuin todella paljon. Että se tulee kyllä aina semmoisella ilmeellä hallille aamulla, että se on tosissaan niin kuin pieni pilke silmäkulmassa. Että siinä on niin kuin hieno nuori mies, ketä on mahtava auttaa tuossa. On kyllä on mennyt hienosti eteenpäin ja se on tosi hyvin ottaa koppeja eri ohjeista ja neuvoista ja palautteista. Että käytiin siinä niin kuin viime viikon pelit läpi, sporttipeli ja sitten IFK-peli. Pakki lähtee aukaisen itseä, niin tuo on aika otollinen tila lähteä keskellä. Ei pääse mukaan, mutta aina hyvä ampua tuosta. Hyvä päätykiekko ja paine jatkuu loppuun asti. Vaikka sinne meni veskari, eli nyt tulee ongelmia, kun sinne tulee lujaa päälle. Kyllä. Sitten tää. Et ole tuolla täällä odottamassa valmiina, että pakilla on helppo syöttää, vaan menet tonne, mihin pitääkin ja melkein maali. Helvetin hyvä ohjaus oli. Et se on kaikki peli perustuu aika pitkälti siihen, mitä sä teet kiekottomana. Eli ne kun oppii tekemään hyvin, niin sit rupeaa tapahtumaan. Ihan loistava. Tässähän sä oot ollut pääsääntöisesti hyvä. Tää on niin hyvä niin kuin tekemistä tuossa. Sulla on koko ajan niin kuin tavallaan pakeille pelattava. No toi poikkisyöttö pois, että vähän paremmin linjalle, että enemmän keskustassa, niin sitten pystyy pelaamaan molempia vastaan keskellä olevaa. Ja sit, kyllä. No taas vähän sama, että vähän jättää etäisyyttä siihen, niin sitten pystyy, ja muutenkin enemmän niin kuin pelin puolelle, niin mä karkaan vähän niin kuin tuohon hyökkäyssuuntaan. Niin, kun ei tässä niin kuin, tässä vaan ihan maltilla. Katsot, mitä tuossa tapahtuu, mihin tulee irtokiekko, niin sitten myös sun on helpompi, jos täältä tuleekin joku maalille, niin sitten ottaa se vaan pihtäin. Helvetin hyvä. Niin kuin täältä lähti jo omista. Kamppailit vahvasti. Maltti tuossa tarjonnassa, et lähtenyt karkuun. Hyvä keskialueen kiekollinen peli ja tää. Tuolla. Ei maalintakaan. Vaan ihan loistava suoritus. Kato nyt sitä. Vittu tästä vituttaa. Kyllä. Sä oot päässyt nyt sen ihon alle. Sen peli on nyt seuraava vaihto, niin todennäköisesti miettii, kun menee päätään. Yeah. Siis nyt ihan vitu hyvä. Just noita iskuja, ne on niin tärkeitä pelin kannalta. Ei mulla oikeastaan muuta. Joo, siinä oli. Hyvä. Multakin kaikki. Oli. Mut hei, jatka vaan saman malliin. Joo. Tsemppi. Ja se niinku toteutatte, kun siis peli... Katsotaan vastustajilta kaksi edellistä peliä. Tehdään niistä klippejä. Lähinnä katsotaan painepelit ja hyökkäys, puolustuspeli, onko siellä mitään erikoista tai semmoista? No tänään oli aiheena niin kuin otteluihin valmistautuminen, että mitä kukin päävalmentaja tekee niin kuin, tai valmentaja tekee niin kuin joukkueen kanssa, jos valmistaudutaan seuraaviin otteluihin, että miten se arki muodostuu. Niin se oli vähän normaalia lyhempi. Aihe oli aika semmoinen, tavallaan se oli aika nopea niin kuin kertoa, että mitä kukin tekee. Että vähän saatiin keskustelua, palaveri kesti noin tunnin, että on siellä ollut pari kertaa, kun on ollut oikein mielenkiintoinen aihe. Niin kuin muista, olisiko ollut puolustuspelaaminen, niin se kesti lähemmäs 2 tuntia se palveri, että kun ruvettiin oikein jauhaan, niin siitä tuli hyviä keskusteluja. Tänään oli vähän lyhkäisempi, mutta ihan hyvä info tuli joka puolelta ja siitä on sitten hyvä lähteä niin kuin ensi kautta kohti kehittämään, kun noista on laitettu vähän muistiinpanoja, että mitä voitaisiin tehdä paremmin. Yleensä, mitä niin kuin vastustajalla on
missä ne on niin kuin hyviä, tai aina koitetaan löytää jotain heikkoa. Mä katson yleensä aika monen 50 pelin niin kuin maalit, mistä ne on tehnyt maaleja, aloitukset. Yleensä selattiin, että sit, kun siitä me rakennetaan se paketti, niin kuin pelipäivä aamu on, niin Jere vetää sen niin kuin puheosuuden niin sanotusti, ja sitten mä vedän sen videoshown. Katoks te U16 niin kuin koskaan videoita? Niin, onks teillä niinku... Katsotaan paljon. No, mut ne on aina niinku pelien jälkeen sitten vai? Tällä johonkin sit katsotaan... pieniä pätkiä yhdessä, mut enemmän mä oon nyt istuttanut niitä niitä, että ne istuu mun kanssa kahdesta. Tuossa Vuorisen Janne ehdotin tuossa syksyllä tämmöstä konseptia, että kun oli paljon puhetta, että halutaan kehittää niinku SCN valmentajia ja valmennusta ja tuota, sit kuitenkin tuolla vähän eri paikoissa on itsekin ollut ennen tätä ja tuota, muissa paikoissa on tätä myös tehty, niin ajattelin, että olisiko hyvä täällä niin kuin aina kokoontua vaikka kerran kuukaudessa valmennukset tuolta U16 liikaa ja käydä vähän peli eri osa-alueita läpi ja tuota, sitä oli jossain muodossa täällä aikaisemmin tehty, mutta tuota, nyt sitten aloitettiin uudestaan ja mä sitten olen sen niin kuin vetäjä, eli mä niin kuin pidän nöyrit siellä palaverissa sillä lailla, että kaikki saa rauhassa esittää se oman osionsa ja sen jälkeen sitten keskustellaan, eli vähän semmoinen niin kuin puheenjohtaja tavallaan siellä niin kuin tapahtumassa, että se keskustelu ei lähde rönsyille ja mihinkään muualle, vaan pysytään aiheessa. Eli että se on ollut, ainakin itse olen tykännyt ja mitä kuulun noilta muilta valmentajilta, niin on tullut paljon niin kuin oman tekemiseen tukea. Että olisi niin tärkeää saada niin kuin tämä valmennus sellainen yhteistyö tiiviiksi, että tehdään niin kuin tavallaan siihen yhteiseen hyvää niin kuin SCN tulevaisuudelle hommiin, niin sitten jos siinä on kuitenkin paljon valmentajia ja jos ne ei sitten, heillä ei ole mitään yhteistyötä, niin se vähän menee semmoiseen, jokainen menee vähän omaan kuplaan siellä ja siellä on sitten vaikea kehittyä, mutta tätä kautta ajateltiin, että tämä voisi kehittää meitä kaikkia niin kuin eteenpäin ja haastaa, että tullaan sitten paremmaksi valmentajaksi. Noi voi ottaa tonne päähän. Alkuun tulee noita rännikiekkoja, mä vetelen tuolta ja siinä tulee maalinteko. Pakito Hööpin kanssa ja hyökkäät mun. Yes, sir. Missä ikinä toi on toi maalintekijä. Mut sen pitäisi olla niinku tällä alueella. Ykkösellä tää irtokiekolle. Sit kolmas kiekko, niin mä jätän sen jonnekin vaikka tohon noin. Tohon tulee kolmas kiekko. Lähi reagoi ja pitää ykkösellä syöttää tälle toiselle. Tähän maalin eteen jonnekin. Ja se ampuu ykkösellä. Tämä on vähän niin kuin tavallaan pakollinen noille nuorille pelaajille. Eli mikähän se ikäjakautuma oli, en oikein muista. Jere sen päätti tuossa, veti viivan johonkin vuosilukuun, että tuota nuoremmat tulee aina ja sitten saa tulla noin kokeneemmat pelaajat, jos haluaa. Niin kuin tänään oli toi Will Graper oli siellä meidän kanssa, niin tota, siitä se jakautui. No vähän riippuu viikosta, miten pelejä on ollut, että miten voi kuormaa laittaa. Tällä viikolla meillä on kuitenkin kolme kovaa peliä, niin se oli niin kuin kuormaltaan vähän kevyempi, mutta sitten mulla oli hyökkääjät siinä osiossa. Meillä oli 6 hyökkääjää, eli alku oli vähän niin kuin tilanteita, mitä pelissä syntyy, eli tuli paljon rännikiekon poimimista ja siitä nopeaa reagointia, missä luodaan maalipaikka niin kuin maalintakoalueelle ja sitten oli taas päätykiekohaku ja
sitten tuommoinen niin kuin irtokiekko siellä hyökkäysalueella, että siitä mahdollisimman nopea ratkaisu maalintakoon niin kuin kahden pelaajan yhteistyöllä. Että tuommoisia tilanteita sattuu peleissä melkein joka vaihdossa, että pitää niihin saada semmoista tatsia. Ja sitten oli vähän semmoista niin kuin irtokiekkoon reagointipelejä, niitäkin sattuu peleissä ihan jatkuvasti, jos halutaan maaleja tehdä, että miten reagoi niin kuin irtokiekkoon ja siitä sitten, miten pystyy nopeasti syöttämään tai laukoon, että semmoisia harjoitteita vedettiin. Oh, nice! Good job, boys! Huolella! Nice! Vannilaan! Kun tulee irtokiekko, sä joko syötät nopea laukaus sit irtokiekolle, tai sä pidät sen kiekon itse, ammut nopea ja toinen menee irtokiekko. Nice, good job boys! Oh, nice! William scores! Ja sama syöttö, jos tulee se varsinkin toinen kiekko, että pystyisi ykkösellä syöttämään. Sillä nopea tatsi kun tulee, niin ihan vaan siirtosivu ja kaveri voi tykittää. You can pass quick if you just touch it quick. You don't have to take here and do this and then pass. Just be improvised, like you can do quick passes. It's really dangerous for the goalies if you do that. Oh! Kuulitsä sen hihkasun? Oh man. Mailakamppailu. Tehdään nyt sillä, että pitää seistä niin kuin täällä takana. Tohon tulee kiekko, niin se kumpi voittaa sen tästä. Mene omalta puolelta, toi antaa takapaineen. Jos maali, bonuskiekko. Se on vaan mailakamppailu, ei tuu niin kuin kropan kontakti. Älä mene vaan. New back! Oh. Hyvä. Tää vähän omaa aikaa loppuun. Muutama minuutti. Kiitos. Hyvä jät. Good job, Will. Thanks. Very good. Katu! Käydään nyt tässä läpi. Nyt täällä, tässä kun puhuttiin, kun sä olit tää pelaaja. Niin nyt sä menit siinä reenissä, sä menit pari kertaa tänne. Ja sit sä yhden kerran ajoit tästä niinku vastaan. Muistatko? Joo. Eli nyt täällä, kun tässä menee tää pistelinja, niin tässä vaan. Hän on todennäköisesti seuraavassa pelissä laiturina, että ei oo hirveästi pelannut siinä. Niin, käytiin vähän taululla läpi perusasioita, että mikä siinä on erilaista kuin sentterinä pelaaminen. Että otettiin siitä vähän koppia. Sitten huomenna varmaan saa vähän lisää neuvoa tuolta muulta valmennukselta. Eli sä katot kaikki nää syötöt tästä läpi. Se riittää se periaatteessa tänne ristiin. Niin se ei oo enää mun sitten. Joo, sit sun pitää kääntyä ja lähteä antaa. Ja tää kääntyy tänne ja tää tulee täysin. Ja sit on taas niinku kaksi. Pyörähtää pysämään määrä. Juu. Mä pidän niinku tossa isken. Sä teet tähän niinku seinä, että se ei pääse tästä punnertaan keskusta. Sit mä oon Hööpille kans sanonut, että mä oon suuntaan jutellut, niin se kyllä sitten kans vinkkaa. Joo. Yes. Tsemppi. Se on se eläke. Kyllä mulle on joka päivä kohokohta, että
mä tykkään ja nautin olla täällä ja mun mielestä on niin hienoa auttaa nuoria pelaajia kehittyä, että ei mulla nouse oikein koskaan mitään tiettyä asiaa, vaan se, että mä saan aamulla herätä aikaisin ja tulla hallille valmistautun päivään, niin se on aina kaikista hieno hetki mulla. Olen tehnyt työtä siihen malliin, että seurajohto luottaa muhun ja haluaa pitää mut täällä, niin se on merkkaa mulle tosi paljon ja olen kiitollinen, että saa olla täällä niin kuin liiga-organisaatiossa, missä on huippupuitteet ja hyvä yhteisö täällä niin kuin toimisto ja jäähallilla, pelaajat, valmentajat, huoltajat, kaikki, niin olen tosi kiitollinen, että saa jatkaa ja olen joka aamu niin kuin semmoinen palo ja hymyssä suuntuu aina hallille, että on siistiä.